Me kehitetään Kviidessä uusiutuvaa energiaa ja sen varastointia ja sitten myös hiilivaraston lisäämistä maaperään sekä maa- ja metsätalouden keinoin. Tavoitteena on tieteellinen todennus asialle sekä myös keinoja, joita kuka tahansa voi soveltaa maanviljelykseen niin, että luonnontila paranee ja omat sadotkin paranevat. Kviidiamella on koottu tämmöinen maatilan kokoinen testilaboratorio, jossa me tutkitaan, miten luonnon omia menetelmiä, ekosysteemejä ja maaperää hyväksi käyttäen voidaan tuottaa energiaa ja ekosysteemipalveluja yli oman tarpeen. Itämeressä vielä joka kesä näkyy sininevän lauttoja, jotka kertoo siitä, että ravinteet on kulkeutunut väärään paikkaan. Niiden pitäisi olla täällä pellolla kasvien kasvua edistämässä, mutta ne valuu huonon maaperän seurauksena sitten mereen edistämään levien kasvua. Kviidessä on toteutettu Suomen suurin orgaanisten lannoitteiden, maanparannusaineiden ja biostimulanttien ruutukoe. Ja siinä me pyritään selvittämään typen, fosforin ja hiilen dynamiikkaa maaperässä ja se, miten maaperä saadaan sellaisen kuntoon, että se varastoi hiiltä, ei aiheuta päästöjä Itämereen ja parantaa satoja ja monimuotoisuutta. Meillä pellot lannoitetaan kierrätyslannoitteilla. Ne on kaikki valmistettu teollisuuden sivuvirroista, eli esimerkiksi biokaasun märätejäännöksestä. Ja me pyritään siihen, että meillä olisi minimituotantopanokset, minimilannoitus ja tarpeellinen maanparannus, mutta tavoite on ensisijaisesti tehostaa luonnon omaa toimintaa ja saada se sille tasolle, että voidaan puhua todella tehoviljelystä. Me aloitamme täällä Kviidiassa viljelytoimet monilajisella nurmiviljelyllä. Tämä lähinnä siitä syystä, että pellot on tiivistyneet ja saadaan hyvä juuristo ja sitä kautta parempi maan rakenne aikaiseksi. Jatkossa me tulemme siirtymään myöskin viljanviljelyyn, todennäköisemmin kauraan ja sitten myöskin mahdollisesti härkäpapuun, kunhan saadaan maan rakenne siihen malliin, että se alkaa toimia. Ja tässä me tullaan kokeilemaan sitten hiiltä sitovia viljelysmetodeja ja siirretään niitä laajempaan käyttöön sitä mukaan, kun me opitaan niitä oikein käyttämään ja voidaan todeta, että homma toimii. Ja tämähän on oikeastaan meidän koko viljelyn tavoitekin, oppii parantamaan maan rakennetta ja sitomaan hiiltä sinne, jonka avulla me pyritään vähentämään päästöjä niin Itämereen kuin ilmastoonkin ja varsinaisesti oikeastaan sitomaankin ilmastosta hiiltä takaisin maaperään. Ja toisekseen parantamaan satoja toiminnalla, jossa ei tarvittaisi keinolannoitteita, jotka sinällään on iso päästölähde, eikä myöskään torjunta-aineita, jotka viimeisimpien tietojen mukaan on yhä suurempi riski viljelylle. Nykyisessä peltoviljelyssä harvoin törmätään sellaiseen tilanteeseen, että ravinteista olisi varsinaisesti niukkuutta, mutta maa ei vaan yksinkertaisesti pysty niitä vastaanottamaan ja varastoimaan ja luovuttamaan kasveille. Että samanaikaisesti ravinteiden kanssa täytyy olla myös eloperäistä ainesta. Ja tässä nyt on kysymys just siitä, että maaperässä on mikrobielämälle kaikki toiminnan edellytykset. Eli kasvivuorotuksella, viljelykierrolla ja muokkauskäytännöillä on ihan keskeinen merkitys siinä, että tätä maan eloperäistä ainesta voidaan ylläpitää ja kasvattaa. Tavoitteena meillä oli alun perin kehittää Kviidiasta energia- ja ravinneomavarainen yksikkö. Käytännössä tämä on johtanut siihen, että meillä tulee energiaa yli oman tarpeen, kun käytämme kaikki maatilalta tulevat sivuvirrat hyödyksemme. Meillä on täällä kuivamärätyslaitos, jossa voidaan käyttää nurmea ja muita maatalouden sivuvirtoja, esimerkiksi mahdollisesti järviruokoa ja tällaisia. Metsätaloudesta saamme haketta käytetyksi häkäkaasutuksessa ja näistä molemmista virroista kykenemme tekemään biometaania. Vastaisuudessa voimme käyttää kaikkia jätteitä, joissa on hiiltä jossain muodossa metaanin tuottamiseen. Esimerkiksi muovi on mitä parhain raaka-aine prosessissamme. Edelleen voimme kehittää energiantuotannon täysin päästöttömäksi tekniikallamme. Tutkimusryhmä eristi Torronsuosta mikrobikannan, joka siellä oli jo jopa miljardeja vuosia tehnyt
hiilidioksidista ja vedystä metaania. He onnistuvat valmistamaan tälle kanalle kodin, joka nyt tuottaa kustannustehokkaasti ja hyvällä hyötysuhteella metaania äsken mainitusta raaka-aineista. Tämä menetelmä yli kaksinkertaistaa biokaasun metaanisaannon ja sitä voidaan käyttää parhaimmalla hyötysuhteella tuuli- ja aurinkovoiman varastoimiseen sekä tulevaisuudessa uskomme tästä saatavan myöskin kotimaisen proteiinilähteen. Se, mikä alkoi tilatason energiaratkaisusta, on nyt kehitetty kasvuyritykseksi, joka tarjoaa ratkaisun, joka ei kilpaile olemassa olevia bioenergiaratkaisujen kanssa, vaan tehostaa niiden toimintaa. Ja se on sovellettavissa sekä keskitetysti että hajautetusti. Ravinteiden tehokas hyödyntäminen ja kierrättäminen säästää luonnonvaroja ja rahaa. Jokainen maankäyttäjä, olipa maata tai peltoa tai metsää, voi miettiä ja päättää, tekeekö se niin, että se lisää luonnon monimuotoisuutta ja hiilivarastoa vai ei. Tähän me toivotaan, että meidän kokemukset ja opit täältä Kviidestä tuo apua kaikille sovellettaviksi.